Niin. Ai miten mä oon sopeutunut porukkaan? No, mä oon ottanut sellaisen kaljan roolin. Mä en sanoisi, että kalja on oikea termi. Kolmevuotiaat tekee parempia källejä. Ollaan nyt tullut tänne nimenomaan Tässä on tää mun oma siiskootteri. Kato nyt mikä perämootteri. Oho! Joo, no nyt päästään ehkä asiaan jo. Ollaan tänne kaaptu tänne korkeille jylhille rinteille. Tuu sut. Tästä tuonne alas. Tästä stiigalla tuonne alas.